Mä oon Erika Riekki ja mä oon Kuusamosta kotoisin ja mä asun nykyisin Lontoossa. Mulle Kuusamo on paikka, missä voi elää stressivapaasti ja nauttia luonnosta. Sen lisäksi se on mulle tärkeä, koska se on paikka, mihin mä voin aina palata ja sieltä löytyy myös mun perhe. Jos mun pitäisi kuvata Kuusamoa 3 sanalla, mä kuvaisin sitä rauhallisena, kauniina ja kotoisena.